Necesito la tan. Cuando atacan, siendo atacan. Mira, se sa aquí la he visto. Saat tulla tänne vittu mapin toiseen puoleen. Mikä toi oli? Vitun konsoli! Nyt mä kuolin sen takia. En mä enää pääse mihinkään. Mä spinnasin sen, mutta en mä silti pääse mihinkään. Spinnasin se uudestaan, mä teen näiksä. Hyvä. Mitä vittu? Spinnasin sen 2 kertaa putkeen, vittu. Se jahtaa kyllä mua vielä. Jeffi, please! Mennään, mihin se menee? Jeffi! Jeffi! Nyt. Body blocki, please! Body blocki, please! Mä pääsin, yes! Wow! Mitä spinnasin sen 2 kertaa putkeen ja sitten mä pääsin oikeesti pois vielä. Mitä vittua? Se on se kuva.